joukkueet. Ja tässä lavalle on tulossa Olarin voimistelijoiden Dynamo. Tämä joukkue on kolminkertainen maailmanmestarijoukkue. Tällä kertaa he havittelevat 4. maailmanmestaruutta täällä kotiyleisön edessä. Joukkue päätti tehdä paluun kilpakentille, kun maailmanmestaruuskilpailut täällä Tampereella tuli järjestettäväksi. Tänä vuonna Dynamoilla teemana Myrskyluodon Maija, upea suomalainen musiikki Karita Mattilan laulamana. Upea nosto heti tähän alkuun. Vaikea piruetti Dynamoilta. Ja sitten tärkeä tasapaino. Upeaa suoritusta Dynamoilla. Tämäkin nosto onnistuu aivan upeasti. Ja sitten tulemme viimeiseen tasapainoon, joka menee myös hienosti. Ja lopun vaikea nosto. Huikea! Aivan mahtava suoritus Olarin voimistelijoiden Dynamoilta. Kyllä tässä oli joukkuevoimistelua heti alkuun parhaimmillaan. Liike jatkusi, virtasi aivan upeasti. Tapo täysi Hakametsän halli kiittää myös tätä joukkuetta. Täällä on saapunut ihmisiä ympäri Suomen kannustamaan Dynamoita. Kyllä oli hienoa nähdä tämä esitys. Tytöt olivat todella latautuneita tähän suoritukseensa. Kevät ei ole ollut helppo tällä joukkueella, sillä siellä on ollut loukkaantumisia vaikeuttamassa harjoittelua.